Tervetuloa HJK Inter lehdistötilaisuuteen 6-0 HJK voitto. Otetaan ensin valmentajien kommentit ottelusta. Job Dragsma, your thoughts on the match? No, this is a shame. Of course you can lose a game here. You have always difficult games, but not in the way it was today. Be playing just as a bunch of individuals. Of course, a little bit unlucky at certain moments after a difficult start that we get that goals against us, but it's not enough. I expect much more, and I think it was the worst performance ever. And then I really look at the team things, because individuals and technical things, that's one thing, but playing and defend and attack and being aggressive as a team in the pressing and all those things, it was nothing. So, nothing to say. Completely earned and difficult period now to get the things done. And okay, you can always talk about choices, pressing high or low, or players you put in, but I expect much more from what we have in the field. And that's just really disappointing. Because I think some moments HJK can play well, but not the whole game. And that means that if you look at the results, that it's even worse if you look at that. So, nothing to say more than that. It was just completely earned and we had nothing to say. And let's see Sunday what we can bring. Looking to the next game again. Thank you. Sixten Boström, onneksi olkoon voitosta. Kommentit ottelusta. No joo, me saatiin tämä peli alusta saakka aika pitkälle sinne, mihin me haluttiin ja tehtiin niitä asioita millä me oltiin niinku ajateltu, että me pystyttäisiin haavoittamaan Interiä ja ne mun mielestä niinku onnistu aika hyvin, että me otettiin niinku vähän alempaa vastaan ja osittain niinku kahdesta syystä, että me saatiin oma joukkue vähän tiiviimmäksi ja sitten toinen asia se, että samalla sitten me saatiin luotua tavallaan sitä kautta myöskin sitten tilaa Interin niin kuin puolustuslinjan taakse ja mihin sitten meiltä vartavasten tähän peliin oli sitten pantu Perovuo ja Mattila, joilla molemmilla on hyvät jalat, niin lyödä niitä palloja sinne selustaan ja sitten nopeita kavereita sitten juoksemaan niihin ja sillä me niin kuin päästiin niin kuin hyvin tähän peliin mukaan ja saatiin maaleja nyt semmoisista tilanteista, missä ehkä edellisissä pelissä ei aina ne on mennyt sisään ja sitä kautta tietysti hyvä ensimmäinen puoliaika ja toinen puoliaika oli sitten, nämä on tietysti aina tämmöisiä, nämä on niin kuin vaikeita tilanteita, jos johdat 4-0, niin tavallaan pystyä keskittymään siihen ja fokusoimaan niin kuin 100-prosenttisesti joka tilanteeseen ja me ei ehkä oltu yhtään offensiivinen joukkue toisella puolella, mutta me tehdään kuitenkin 2 maalia ja se mikä oli tärkein ja mitä me sovittiin puolella oli se, että tänään me ei päästetä yhtään maaliin niin kuin omaan päähän ja onnistuttiin sitten siinäkin oikein hieno suoritus mun mielestä niin kuin koko joukkueelta ja onnistuttiin sitten vielä ajatellen niin kuin sitä, että meidän lähtökohta se, että me oltiin ensimmäisenä kerran koossa tämän joukkueen kanssa, niin sitten viime kupsipelin niin eilen kello 16. Että siinä välissä oli pelaajia, jota mä en ole nähnyt ollenkaan tässä välissä.
nämä alkuviikon päivät niin on kuitenkin ollut silleen, että me ollaan enempi näytetty futsal-joukkueelta kuin jalkapallojoukkueelta. Maanantain piti pelata, mutta kun meitä oli 7 vaan, niin 4-3 ei oikein tullut yhtään mitään. Niin siihen nähden niin mun mielestä pelaajat hoiti tämän oikein hienosti. Olen tietysti oikein tyytyväinen.